Moi! Tässä videossa opetellaan kodin puhekielen sanastoa. Kuuntele ja toista sanat. Olkkari. Makkari. Kylppäri. Telkkari. Telsu. Töllö. Veski. Huushollata. Omppu. Pansku. Voikkari. Sumppi. Mikro. Makrulaatikko. Jälkkäri. Jätski. Homma. Rättiväsynyt. Hyvillä mielin. Painua pehkuihin. No niin, kuuntele kertomus ja löydätkö kaikki sanat? Arkipäivinä mä herään 5:ltä. En tahon nousta, mut on pakko. Meen veskiin peseen hampaat ja laitan kahvia tippumaan. Juon 2 kuppia sumppia ja syön 1 voikkarin. Otan mukaan eväksi ompun tai panskun. Tuun kotiin iltapäivällä rättiväsyneenä. Makoilen sohvalla ja kattelen töllöä. Lämmittelen mikrossa makrulaatikkoa ja syön keittiössä. Jälkkäriksi syön jätskituutin. Kun on syönyt, piristyn vähän ja päätän huushollata veskin. Kun saan homman tehtyä, voin painua hyvillä mielin pehkuihin. Hyvää yötä. Huomenna on päivä uusi. Kerro meille, mitä sä oot puuhannut kotosalla.